puolipilvinen tai pilvinen maanantaipäivä tai aamu valkeni lämpimänä, mutta pilvisenä, ei ole satanut eikä kai oikein ole semmoista sateen uhkaakaan. Aika kova aamulenkki tuli ensimmäisenä lomaan päivänä ihan koko pihan ajoin ja yllättynyt olin siitä, miten nopeasti jaksoin kävellä ruohonleikkurin perässä jotain pikkusen päälle 2 tuntia. 5 yli 10 läksi ulos ja katoin ruohonleikkurista öljyt, tankkasin ja sitten rupesin kävelemään. Kaikki on täytetty. Käydään kohta kahtumassa, tuolla on semmoista, tai mennään nyt samalla, semmoista valkoista pikarisientä. Minä nimitän niitä hattivateiksi. Niitä ei ole missään muualla kuin tässä, niin kuin tässä on kallio aika lähellä. Niin kuin olen sanonut, ohut ruoka multa kerros. Sen verran, että nurmikko kasvaa. Niin tämmöistä sientä. Se on jotain 3 senttiä korkeita. Minä vaan aina ajan sen ruohonleikkurilla yli. Sitten olisi tässä ollut kantarellia nousemassa tuossa. Onko ne kantarellia vai sitä toista? Kyllä ne kantarellilta näytti vähän kärsivät, kun ajelin. Tuolla on sitä valkoista lisää. Kaikki nämä pyörittelin. Nyt olisi rimmerillä töitä, jos haluaa rimmeröi. Käydään tuolta kahtumassa vielä yhtä toista pikarisientä. Se on kantarellin värinen, mutta tuommoinen samanlainen. Se on keltaiseksi naamioitunutta hattivattia. Tuolta oli alamailta vähän liian pitkäksi, niin sitten kun siinä on vielä sammalta, niin on se vaan raskasta ajaa. Tässäkin oli kantarellia jo viimeksi, kun muutama viikko sitten ajoin. Nyt oli noussut lisää, mutta kuitenkin sen verran vähäiset, että ei niitä viitti kerätä tuolla kuusen allakin. Missäs ne on ne? Keltaiset hattivatit. Täällä. Tuossa vähän. Tämä on vähän erityyppistä, vähän tuommoista vanttarampaa. En tiedä, mitä niistä meinaa, kun niitä on pitkin täällä. Juomat helskyy kainalossa. En yhtään taukoa pitänyt. Tässä on enemmän noita keltaisia. Ihan kantarellin värisiä, mutta tuommoisia suikuloita. Nyt kävin. Ei pelkällä vissillä se leviä ennen. Mennään tuonne terassille istumaan. Piti ottaa vähän terävämmät janojuomat. En tiedä. Ruohonleikkuri jäi jäätymään tonne. Tässä on pestä sitten pois. En tiedä vieläkö sitä tänä päivänä jaksaa mitä tee. Jaksaahan sitä, jos kehtää. Ei ole kello kuin vartti yli 12 vasta.
Siinä on... Onpas matala, kun ei ole pehmeistä. Siinä on vissuvesi. Ja ananas saunajuoman ja tähteet vielä. Eiköhän noilla tästä urakasta niin tule näistä hukka täytettyä. Aivan mahtavaa. Ihan kuivaa oli nurmikko. Eihän se ole satanut monen päivään. Eilen oli tuulistakin jossain vaiheessa ja eikö se paistanut aurinko? Paistohan se. Välillä paisto, välillä oli pilvissä. Ihan parasta. Ja ihan hyvä, että nyt on pois alta tuo nurmikon niitto. Paitsi joudun vielä toisen kerran ajamaan, kun on kahden viikon lomaa. Varmaan sitten toisen viikon loppupuolella. Ensimmäinen pullo on tyhjä. Minä kahtelin eilen, kun Juankoskelta ajelin. Ja olen nyt katsellut muulloinkin, niin ei mikään kaunis ruska tule varmaan tänä vuonna. Jotenkin niin kuin hirveästi on nuoret koivikot varsinkin niin ruskistunut. Ja niin kuin tuossakin talon takana näkyy nuo isojen koivujen latvetti tuossa, niin ne on enemmän ruskeita kuin keltaisia. En tiedä, ei ainakaan pitäisi olla kuivuutta. Eikä auringonpaisteen puutosta, mutta siis pakkasten puutosta. Sehän jos pikkupakkasen yöllä pitää, silloin ne muuttuu keltaiseksi. Jos mä teen semmoisia pieniä puutarha-askareita tässä nyt ainakin, kun vähän hikkeä kuivattelen, niin rupean noukkimaan noista pelakuista. Vihoja viime nukuu olleet kukat pois ja... Pitää sitten miettiä taas, että vieläkö minä jaksan roudata nuo sinne yläkertaan talvehtimaan varmaankin, koska ne on noin hyvin kukkivat kesäsi, vaikka ovat jo monta vuotta vanhoja. Tuli muuten, en ole saanut yhteyttä siihen, missä se Roopekissa, mistä minä olisin kiinnostunut, niin on niin kuin sijaisperheessä odottaa loppuelämän kotia. Niin siihen numeroon en ole saanut yhteyttä. Viestejä on jättänyt ja soittopyyntöjä just äsken viimeksi. Mutta sitten minä soitin nytten sinne Lappeenrannan eläinsuojeluyhdistyksen numeroon. Niin sieltä sanottiin, että tämä on kiireinen, mutta yleensä aina soittaa takaisin muutaman päivän sisällä. Niin pitää nyt sitten koittaa muutama päivä kytätä puhelinta, että... Selitin kyllä sen, että ei muuten asialla mitään kiirettä ole, mutta kun nyt olisin lomalla, niin olisi niin hyvä ollut hyvä sauma ottaa nyt uuskissa tutustumaan meihin. Mutta minä olen katsellut siis läpi Suomen noita löytöeläin- ja eläinsuojeluyhdistyksen kissoja ja sen. Kiitos siitä Facebook-sivun vinkistä, kahtelin sieltäkin, mutta se en minä tiedä mikä siinä on, että niin kuin joku tietty kun kolahtaa, niin se sitten kolahtaa, että se tunne tulee. Se on pahempi kuin autonvaihto tunne, mutta jotain samankaltaista, että niin kuin johonkin kun kiintyy, niin siihen sitten kiintyy ja siitä ei pääse yli eikä ympäri, että kyllä mä nyt tuon Roope-kortin katon. Tuleeko siitä mitään? Jos ei, niin sitten harkihen uudelle, että ei ole löytynyt sellaista, vaikka paljon on niitä kissoja, kun mä en pentukissaa, en halua. Sitten monet kissat on silleen tarjotaan, että niin kuin sisko ja veli, samaan poiku, että pesu, että tarjotaan mieluiten samaan perheeseen. No en minä kahta enää ole ottamassa, että yhtä vaan. Ja sitten siinä on niin sopiva se Roopen kuvaus, että se on arka. Antaa silittää
silloin, kun annetaan ruokaa, että hyvät mahdollisuudet on silloin saa silittää. Että se olisi niin kuin, jotenkin niin kuin, niin kuin Elsa, se on ulkonäöltäkin ihan Elsan näköinen. Ja se vaan tuntui niin, kuin niin sopivalta, että mä nyt haluan sen kyllä ensin koittaa ottaa rauhallisesti, vaikka se minulle hyvin vaikeeta onkin. En tietysti nyt pihahommia puu. En minä tässäkään koko ajan, kun toisi 3 tuntia ruohoja ajelin, niin en minä kytänyt puhelinta, ei siitä tule mitään semmoisesta. Soittakoot sieltä päin sitten useamman kerran. Mutta pientä toivoa on kipinään, kun sain edes johonkin yhteyden. Sähköposteihin eivät ole edelleenkään vastanneet. Ei se mitään. Ja sitten nyt tuli viikonloppuna tilasin uuden puhelimen, kun se sieltä yhdestä paikasta oli loppuun myyty. Rahat oli palautunut samana päivänä tilille, kun tuli ilmoitus, että kyllä ne ihan luotettavia on. Tämä on siis tämmöisten käytettyjen puhelimien, entisöityjen, että pikkusen vanhempaa mallia mulle välttää, mutta on uudenveroinen. Niin nyt tilasin sitten toisesta paikasta, kun haluan sen just sen tietyn merkin. Nyt tuli sitten sähköpostiin ilmoitus, että se on niin kuin lähtenyt toimitukseen, eli sieltä on tulossa. Samaisen merkkiin tilasin myös aikaisemmasta, jostain muusta firmasta tuon suojakoteilon, niin sekin on tulossa, että senkin takia piti samanlainen puhelin löytää, kun oli jo suojakotelot tulossa. Mitäs muuta semmoista positiivista on tapahtunut? Että aina elämässä jotain hyvääkin, aina se niin kuin tasapainottuu jossain kohti, että jos on jotain huolta, surua, murhetta, niin sitten jossain kohti on vastapainoksi niin jotain positiivistakin. Mutta pitemmittä puheitta, niin nyt on taukoa pietty ja nyt jatketaan hommia. Nyt on siistitty parvekeloodat, ei niihin kyllä kukkia paljon jäänyt, nuppuja on jonkun verran. Mutta ei niillä vielä mikään hätä sisälle ole, olkoon vaan siinä. Kuivat oli, piti kastella ihan läpi kotosi. Sitten mä käyn tuolta kaivon kannelta ne kans niistä noukkimassa kuivat kukat pois. Eipä näissä paljon ole, lehtiä on kellastunut. Ei, vastaan mä nämä nouki viikko sitten. Käyn lehtiä kellastunut. Ei nämä liian märätkään ole, liian päinvastoin kuivat. Takke vettä ja kastella. Ruokatauolle tuli ja pitää varmaan vaihtaa kuiva pusero sen verran hikostossa kävellessä, etten palellu. Vaikka ulkona on kyllä oikeasti tosi lämmin, mutta ei ole mukava olla hikisessä märässä paijassa, niin vaihan puhtaan tai kuivan paijan ja lähden takaisin ulos. Nytten tuossa veranaikkunalla on ne 3 parvekelaatikkoa, missä on mennyt jo tosi huonon näköiseksi ne tähtisilmät, niin minä otan ne alas ja katson, onko niille mitään vielä tehtävissä vai pistänkö jo pois koko parvekelaatikot. Nyt on kukat nypitty. Verana ikkunalta parvekelaatikot otin tuonne, kastelin. Lopeliat otin siitä ja viskasin roskin. Pitää kahtoon, virkistyykö nuo tähtisilmät vai heitänkö pois. Teräketju öljyä laitoin säiliöön ja arvelin, että sahailen nuo 2 akullista, jotta tehdäkseni niin tuossa. Tää aukistettu pressu ja ottaa sieltä noita uusia puita siihen käsittelyyn. Siitä se homma vaan etenee. Muutama, 2-3 paksumpaa. Palottelin ja sitten vetelin tähän noita, vähän lyhensin kahtia. Kevyempi nostella, niin rupeen sirkkelöimään nuo ohuemmat. Samalla voisi tietysti, kun sirkkelin käynnistää, niin tuolta
Ainakin pinon päältä vettää noita ohuempia. Ei siinä taida kuin yksi olla. Näkyy tälle. Nyt on mulla vissiin käsittelyssä se kaikkein suurin pölkky, mitä minä olen aina silloin tällöin kurkkinut ja esitellyt tuosta pressualta. On tuossa toinen, melkein yhtä iso. Mutta kyllä se on jo. Niin sitä vaan ollaan siinä vaiheessa. Ei nämä ole lähellekään enää niin isoja. Nyt loppu ensimmäinen akku, niin ajattelin, että ainakin tuo on vielä, mutta nälkä kasvaa syödessä. Kyllähän siitä voi vielä ottaa muutaman muunkin. Nyt on pari kärrillistä sirkkelöityä valmiiksi halottavaksi. Ja sitten tuossa maassa noita pölkkyjä, hurunmykket. Sain sen ison, nyt loppu toinenkin akku, niin niihin minä uhkasin, että kaksi akullista. Niin. Rupeen noita halkomaan, kello on vailla 3. Että nämä menee vielä sirkkelissä, mutta en tälle päivään lisää noita pölkkyjä. Mutta vähän siistiä kuten jos ei kyllä pitäisi olla sadetta tulossa, olokkaat siinä. Mutta minä rupeen halkomaan. Takatellaan te rimoja tuonne pinon toisesta reunasta toiseen reunaan, eli semmosia vajeita metrisiä. No 80 senttiä. Sirkkelillä mut kerkisin johon ottaa. Tuollahan minä olisin saanut ne lyhennettyä. No on se käsisaha keksitty. En jaksa kyllä enempää, vaikka vasta 4 kello, mutta sen takia tympässä, kun siinä on ne kaikkein paksuimmat nyt oikeastaan jäljellä, muutama vähän ohuempi pölkky. Ja nuo on pirskotin painavia, vaikka koitin mahdollisimman lyhyviä tehdä. Olisin niistä saanut vielä lyhyempiä, mutta että hyötykäyttöä kuitenkin. Pitihän niihin jättää sen verran pituutta. Saunapuu voi olla lyhyempi. Pallaahan se takaisin vaikka miten lyhyt, mutta joko minä kerran sanoin. Ainakin ajattelin, mutta ei sitä kehtaa ihan niin lyhyeksi. Jonkun verran saa olla sitä saunapuuta lyhyempää. Mutta jatkanpahan siitä huomenna aamuna tuoreemmalla selällä. Eikä se mitään tuoreempi ole. Ihan se on yhtä vanha kuin tänä päivänäkin, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Tuo on kuitenkin aika monen urakka tuon nurmikoiden niittäminen. Mutta minä lähden nyt ihan koko ajan sellainen tunne, että alkaa vettä satamaan. Vähän tummempiakin pilviä tuolla kiertää tai tummempaa aluetta, mutta ei se ole ainakaan vielä satanut. Sataakaan jos sattaa. Siinä vähän puut puhistuu. Minä peittelen vielä tai sen verran panen tuota pressua kiinni, ettei tuulen puuskassa lähde lentämään, jos tullaan joku vaikka sae. Sateinen tuulenpuuska, niin huomenna jatketaan. Heippa!